Sähköautouutista terve. Tänään video on omistettu Teslan lehdistötilaisuudelle tai julkistustilaisuudelle, jossa Tesla julkisti 2 tai vähintään 2 uutta tuotetta, miten se nyt sitten haluaa laskea. Mennään niihin kaupallisten tiedotteiden jälkeen. Tämän videon teille tarjoaa Nordic Plug, kotimainen verkkokauppa, josta saatte latausasemat, matkalaturit ja lisätarvikkeet sähköautoihin. Ja sieltä alekoodilla EVMIIKA saatte 5% alennuksen kaikista tuotteista. Mutta näin. Suomessa aamuyöllä Suomen aikaa Tesla piti tämän julkistustilaisuuden, josta tälläkin kanavalla on jo puhuttu jonkun aikaa, Robotaxin julkistustilaisuus, joka siis siirtyi elokuulta tänne lokakuulle. Se on nyt pidetty. Siellä julkistettiin Robotaxi ja Robovan. Eli Robovan on tämmöinen, en tiedä voiko tätä pakettiautoksi sanoa. Elon Musk sanoi, että tulevaisuuden pitää näyttää tulevaisuudelta, ja tämä Robovan on tämän näköinen. Siihen nyt sitten kuulemma mahtuu jopa 20 ihmistä tai paljon tavaraa, eli sitä voidaan konvertoida sitten erilaisiin käyttötarkoituksiin. Tästä Robovanista ei, tietenkin se on itsestään ajava ajoneuvo, kuten voi tästä nimestäkin jo päätellä, mutta sen hinnasta tai julkaisuaikataulusta tai mistään muustakaan ei mun käsittääkseni oikein ollut mitään tietoa, eli tämä oli ehkä enemmän tämmöinen konsepti, mutta kuitenkin siellä tilaisuudessa tämän näköinen härveli sinne ajoi nähtäville. Mutta ehkä vähän enemmän konkretiaa tarjosi sitten tämä Robotaxi, joka siellä oli nähtävillä. Se on tämän näköinen. Siinä on 2 paikkaa ja sitten näyttö, mutta ei tietenkään polkimia eikä rattia, eli sinne vaan sitten mennään kyytiin. Ja tässä on sitten tämmöisiä 4K-renderöintejä tästä. No, siinä oli sisätilaa. Kyllä siellä oli semmoinen Robotaxi nähtävissäkin, ja Elon Musk sitten ajoi Robotaxilla pois sieltä esityksestä. Tässä nyt on tietenkin sitten Robovanin sisätilat. Jep, tämmöiset tuotteet. Ja tuosta Robotaxista sanottiin sen verran, että se on massatuotannossa ennen vuotta 2027, eli 2 vuoden päästä viimeistään, ja että hinta olisi $30,000. Näin. Alle $30,000. Ja että se olisi niin kuin saatavilla kenelle tahansa, eli kuka tahansa voisi sitten näin ruveta taksiyrittäjiksi, kuka tahansa todennäköisesti näiden itsestään ajavuussääntöjen takia tällä hetkellä kuitenkin Eurooppa on ainakin tämän hetken valossa niin poissuljettu. Mutta Tesla demotti jotain muutakin siitä autonomisesta taksilaivastosta. Nimittäin siellä induktiivinen lataus, eli siinä ei ole latausliitäntää ollenkaan. Näin, ja siinä demotettiin tosiaan, että joku robotti sitä sitten siivoaa. Tietenkin kun tämmöinen taksi on paljon käytössä, niin sitten se vaatii siivousta ja vaatii myös latausta, ja tämä on tietenkin, tietenkin, mutta kun se toimii autonomisesti, niin se ei voi mennä mihinkään Tesla Superchargerille ladattavaksi, vaan se ajaa vaan sitten semmoisen langattoman laturin päällä ja latautuu. Eli tämän verran siitä nyt on sitten tietoa. Tuossa oli sitten demotettiin siellä myös R2D2C3PO Optimus-robottia. Että nämä olisi niin kuin, tulevat muuttamaan fyysisen työnteon, mutta myöskin toimimaan sitten henkilökohtaisina avustajina. Tässä nyt on jotain sitten henkilökohtainen avustaja Optimus.
humanoidikaveri, robottikaveri. Näin. Mutta oli tässä sitten joku päässyt tosiaan, Xavier Merritt on varmaan kovimpia Tesla-faneja tuolla X:ssä, niin hän on nyt sitten päässyt ihan tämmöisen kyytiinkin, tämmöisen robotaksin siis. Siinä on näköjään tämä tapahtumapaikka näkyy tuossa kartalla, mutta näin. Että ton verran toimiva auto siellä nyt ainakin oli, että sellaista. Sellainen oli Teslan julkistustilaisuus. Ei mun mielestä ihan hirveästi mitään konkretiaa, mutta yllättävää kuitenkin, että toi robotaksi olisi kuitenkin jo 2 vuoden päästä massatuotannossa, ja Elon Musk sanoi, että niitä tuotetaan erittäin paljon. Eli tosi isolla skaalalla on sitten tarkoitus toimia, ja niillä olisi sitten Elon Musk puhui paljon myös itsestään ajavuuden eduista kaupungeissa, että kun on itsestään ajavia autoja, niin se tavallaan vähentää autojen tarvetta siellä kaupungeissa, kun kaikilla ei tarvitse olla omaa autoa ja näin poispäin. Sitten kun on vähemmän autoja, niin on enemmän vihreitä ja näin. Mutta etukäteisspekulaatiossahan oli odotuksia, että Tesla saattaisi julkaista jonkun uuden henkilöauton siellä. No ei nyt varsinaisesti, vaikka sitten sanottiinkin, että toi robotaksi olisi kenen tahansa ostettavissa. Eli sitä nyt ei tullut siellä ei ole uusi Tesla-malleja esitelty, mutta oletettavasti tuohon robotaksiin alle 30 000 dollarin robotaksiin perustuva sitten todennäköisesti tulisi olemaan sitten se 25 000 dollarin Tesla, mikä se mallin nimi sitten ikinä tulee olemaankaan, Model 2 tai A tai mikä lie. Mutta mielenkiintoista, nyt on perjantai-aamu, niin mielenkiintoista kyllä nähdä, että kuinka esimerkiksi sijoittajat tulee reagoimaan tähän. Olisivatko sijoittajat toivoneet jotain konkreettisempaa ja jotain, mikä olisi pikemmin saatavilla. Nyt taksi on 2 vuoden päästä, jos aikataulu pitää paikkansa, ja sitten siitä vänistä ei ole vielä toistaiseksi mitään tietoa. Sellainen oli Teslan show. Mitäs olit mieltä julkaisuista? Lähteekö Tesla-osakkeet ostoon vai oliko pettymys? Kiva, kun katselit videon. Nähdään jälleen pian. Moikka!